tässä oli hyvä pikku aamusakki, niin jos nyt selostaisi pitkästä aikaa, tos vähän opiskellut lisää teoriaa, sitä ei ole ikinä oikein jaksanut opiskella. Nyt sitä on vähän pakko lukeekin. Niin, ja kyllä tässä sit huomasit vihu aika bouso. Tässä mä lähdin vaan kokeilemaan, että heitetään metukkaa sinne eteenpäin, että millä sä estät. Sit kun tää on pidettynä tässä, niin tässä kohtaa vihu oli varmaan mitä vittua. Sinne vaan ränkkiä. Ja tätä se ei nyt sitten jostain syystä ottanut. Tää on tämmöstä perus 900 elosettiä. Jaha, tässä oli itellä virhe. Miksi mä ajanut tohon? No. Tästä tuli mulla banger-idea tonne vaan. Siinä olisi ollut Matti, mutta se... Kyllä tommoset pitääkin nähdä, mutta se on, että jos pelaa nopein, niin sitten ei näe. Sitten tästä tuli vähän vaikeeta, kun täällä on... Kuten kaikki pidetty, mutta onhan se... Kuningas kusessa, mutta tästä tuli yllättävän pitkä peli sitten. Tämmöstä pikku pränkkiä tässä. Ja sit takas samaa paikkaa, mutta 13 tuo ei voi tehdä. No toi, että pitää ton, koska kaikkihan on pidettynä. Yritin vaan venaa, että milloin se unohtaa suojaa kaiken kuningattaren. No sit sieltä tulee jotain ja... Päästiin tänne kunnon endgameistä, mä taas pränkkisaki. Ja sieltä nyt se Queen Trade vihdoin, kun se oli nyt hyvä kohta mulle. Ja näinhän tätä sitten lähdetään endgameiin. Tää on tämmöstä settiä, mutta äijähän on niinku pusessa, että tohon tors pääsee tietty, mutta... Tai siis pääsis, jos ton siirtää. Mut kunkulle ei pääse mihinkään, tätä ei voi ottaa tietenkään perusjuttuin. Tavoitteena puskee toi kuningattari. Äijä ei millään luovuttaa, mikä on hyvä juttu, jossain kohtaa... Joskus vois opeta luovuttaa, niinku tässä kohtaa. Ei. Ei vittu millään. Hirveä työmaa. Tässä se sit luovutti vihdoinkin. Huhhuh. Joo, semmonen.